that company! Sorry, you're on your own. We got company!
mitä siellä tapahtui? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? On se sellainen, on se sellainen. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se on mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa.